Moro! Niin kuin joku ehkä näkikin mun aikaisemmasta videosta, niin tänne puntoon tulee tämmöstä pientä rallikorisarjan tynkää. Elikkäs tämä on tosiaan S1600 ralliluokan korisarja. Ihan alkuperäinen. Lasikursista tehty. Tätä on joutunut aika paljon muokkaamaan jo vaan, että tää ei oo ihan niinku, sanotaanko näin, että bolt-oni. Tää on pikkusen leveä ja härski. Härski rakennelma tosiaan. Tai ainakin sitten kun tän saa valmiiksi, niin tähän tulee tosiaan koko korisarja, mikä tähän kuuluukin. Tässä on se ongelma vaan, että siellä oli tankin paikka tuossa takapenkillä alun perin tai siinä kohdalla. Semmoinen turvatankkisysteemi on tuolla. Ja täällä on tankki tässä kohtaa. Eikä mun pitää tohon joku reikä tehdä. Sitten tähän ei saanut mistään noita alaosia. Eli tämä tuli tähän asti vaan. Tohon rajaan asti tuli tämä korisarja. Eli tähän olisi tullut tämä osa olisi kuulunut tuohon, missä on tuo helma, niin samaa osaa. Mutta onneksi tämä korisarja käytti tätä helmaa justiin, tai tämän helman muotoa justiin hyväkseen. Eli mä voin käyttää tätä HGT-helmaa, Punto HGT-helmaa tässä operaatiossa. Eli tää niinku periaatteessa on ihan legitti. Vaikka sitä ei saakaan enää mistään, kun se oli vissiin kulutustavaraa, oli nuo helmat näissä. Ja siihen on elokaarit ja kaikki, mutta tämä nyt on vaan takaosa. On tässä nyt aluksi työ alla. Tämä on tosiaan vasta niinku sovitusvaiheessa, eli ei ole vielä ihan kaikki niinku paikallaan ja näin, mutta kyllä mä aika pitkälle sain tehtyä kummiskin. Eikä tämä nyt mun piti itse suunnitella minkälaisen tähän mä teen tän pala. Tommoseen muotoon mä tosta nyt päädyin. En mä tiedä onko se nyt ihan täydellinen, mutta aivan hyvä. Ja tosiaan kun täällä on se tankki. Oho, ei mennä ovi kiinni. Vähän ottaa näköjään vastaan nuo. Nyt se meni. Vähän nuo muovit ottaa vastaan. Tai siis tuo lasikuitu. Niin tosiaan kun tuolla on tuo tankki tää toisella puolella, niin mun oli pakko tehdä tähän tämmönen muokkaus nyt alkuun. En näkeekö se tuolta ihan, mutta tuolla näkyy kumminkin tuo tankki. Niin mun oli pakko laskea tätä noin 6 senttiä alaspäin. Tosta noin. Ja mä nyt tein alkuun tähän tämmösen vaan, että mä tein tän alun tästä oikein. Ja tän lopun mä teen kans tähän, että sen lähtee tästä sitten jotenkin loivasti sitten näin. En tiedä vielä. Katsotaan millä lailla mä sen teen sitten. Et siitä tulee kumminkin hyvän näköinen sitten. En mä sitä näin viitti jättää, kun tämähän nyt ei ole ihan pyöreikään tämä kaari tässä ja näin, mutta se oli vaan tommonen pikavedos tosiaan tuo. Ja tosiaan nää pelit, kaikki mä rälläköin tosta pois ja siihen tulee sitten jotain muuta sitten. Oho, mä sotkeon näköjään vähän rengastakin. Ei se mitään. Niin ja tankki tosiaan oli tuossa kohtaa ja mä jouduin vähän sitä muokkaamaan. Siinä oli tämmönen täällä kohtaa alun perin. Mä rälläköin sen pois tosta noin ja en mä tähän peltiin vitti reikää tehdä. Ja tuommoinen lärpäke siinä oli. Ja tämä on tän näköinen tältä puolelta. Vähän sitä piti muokata tuolta kohtaakin ja no oikeastaan vähän joka kohta tästä joutunut jotenkin jollakin asteella muokkaamaan. Mutta siis aivan härski tästä tulee. Ja tätä on tosiaan tätä korisarjaa, jota on käytetty ralleissa. Eli tämä on niinku aivan tavallaan niinku kuuluu niinku tavallaan tähän autoon, että on aika siitä sen mielestä siinä mielessä aika härski homma. Ja tää levittää tätä aika paljon, niin kuin näkyy. Niin
ei viitystä aika paljon, mutta pitää saada katsastettua vielä, että se ei ole ongelma tämän kanssa. Onhan tää ihan älyttömästi leveämpi. Mä jatkan korisarjan mallailua, kun mä tästä vaan ehin, niin eikä se tosta kuukauden sisään ole kasaa sitten. Siinä on aikamoinen työmaa, kun pitää kaiken näköisiä muokkauksia. Ja tämähän ei tosiaan ole tarkoittu tää korisarja niin tieliikenteeseen tai tieliikennekäyttöön, niin se on tehty vähän semmosia vähän erikoisempiakin ratkaisuja tuolla noin. Just niin kuin se tankkihomma ja sun muuta. Niin. Ja just nuo kaaret on liian ylhäällä ja kaiken näköistä tämmöistä pientä, mutta jatketaan kun ehditään. Morjens!